Termos. Sitä ollaan tuossa könyämässä verkossa. 17. päivä. Pari astetta on lämmintä ja tuuleksi. Nelli. Ja iskä lähti nyt appariksi. Ollut toista viikkoa jo pussakeliin. Kohta pääsee venneille verkolle, kun on niin paljon vettä jää. Mutta muut, myöpäs köpöytellään tuon paikalle. Kahotahan sit uudestaan. Potki, ei. Ei kyllä juttu hirveesti. Nyt Nelli peukut pystyy. Mä tuon syvemmällä olevan verkoni vaihda. Vaiha toisen kotiin ja kuivatteli ja selvitteli siitä. Siinä on vähän reikiäkin. Kukahan niitä osaisi paikata? Mie en osaa. Sulla ilmoittautuu joku. Nelli. Lotta ei nyt otettukaan mukaan. Nelli, mitä odotit? Hiljainen ajanjakso. Tammikuun puoliväli. En minä usko, että nämä molemmat ihan tyhjät. Pakko siellä on jotain. Mitä? Sinä odotat kalla. Niin minäkin. Ei ainakaan eläviä. No ei oo kyllä kuolleita. Kato nyt, sieltä tuli tommonen sää tänään. Ketulla. No tuota ei kyllä tekis mieli laske siihen, että ei mennä munat pattaa. Kyllä se melkein otettava kala pitäisi olla. Oh, siellä alasessa on vielä mahdollisuus. Oo. Taitaa loppua kohta. Loppu. Nyt se loppuu. Ja voin nostaa se alaa palo hanskeli vähän. Ei tällä hirvetä ryysistä. Ja voin vettä tuu sieltä. Joo, myönnykäs tää tuo verkko takaisin ja kahotahan sitten toinen. Jos siellä olisi jotain muuta kuin lahnan limppu. Nelli tuo kattoo. Tänne. Ei mene Nelli sinne. Potki, potki. Nelli, kohta pääset verta syömään. Tämä hauki kun tulee jumput. Mutta toivotaan, että ku... Nelli, sä katot ihan väärään suuntaan. Nelli, tule tänne kattoo. Nelli! Nelli tänne! Nelli! Nelli tänne! Joku kävelee tuolla rannassa. Tänne! Nelli!
Tänne. Tule katsomaan. Nelli, mikä täällä tulee katsomaan, mikä täällä tulee? Nelli, tänne nyt. Hiljaa. Tänne. Hiljaa. Ölömyäsiä. No ei ihan köytinä. Enemmänkin mahtuis mulle. Eihän näin pienet jääkäpä sillä ahna. Tässä on 21 metriä ja sitten tuolla mistä alkaa tuo eka verkko, niin siellä on 14,5 ja mihin päättyy tuo viimeinen, niin on 25,5. Laskan tästä tää vähän sit tuosta. Tuohon noin. Sit nostetaan. Nelli, tulee ihan katsoa mitä täältä tulee. Ei se tuu karana. Kahata. Punnitaanhan meidän kohdilla. Nelli! Otahan puntari siellä. Oh, aika pölli. Pöllikkä tää on. Eikä oo. Kilo 140. Kyllä tää mennä yli 3 kiloa. 3 kiloa 140. Nelli pois ehti. 3 kiloa. Ilja! 3 kiloa 290. Kaksi kiloa 450.
Joo. Hyvät kuhat, herranjumala. Siinä on niinku... Nyt! Oh, naama ummessa. 9 kiloa kuhilaisia. Nelli, lähden mene sinne muitten luokse. Ja... Se lähti moikkaamaan verkkokaveri. Jes, ei siinä mitään. Hyvä saalis oli. Mahtava juttu. Niin. Mönnykästää tuo uusi verkko tuohon järveen, niin katsotaanhan tuossa seuraava kerran, milloin